Jatkamme runoilija Nikolai Laineen 100-vuotispäivän projektiamme, jossa Nikolai Laineen runoja lausutaan suomeksi ja karjalaksi. Tällä kertaa Karjalan kansallisen teatterin näyttelijä Nikita Anisimov lausuu runon suomen kielellä. Sata hiljalleen, ilkeä on olla. Minä rakotulen teen, istun nuotiolla. Ensin joutuin ennetään korpikuusen juureen. Siihen kokon viritän roihuavan suuren. Takin tulen lämpimään, kuusen oksaan nostan. Ilkiteä sadesään hymylläni koostan. Mitäs tuosta? Vihmakoon, kiirehtiköön kesää, minä katson rovioon niin kuin uunin pesään. Antaa tuulen puhaltaa, häätää usvan häivän. Nuotioni sammuttaa, voi vain puutepäivä.